No joo. No ei, katsotaan ensin näitä. Hei, kurkakkaa. Me ollaan Sydneyssä. Tuolla on Harbour Bridge. Siellä näkyy oopperatalo. Ja jos nyt vähän tosta, kato taas tuli toi puolinaama. Tossa oli tommonen jäätävän pitkä ja iso baari täynnä jengiä, nautti auringonlaskusta. Näytti ihan kivalta. Joo, sinne täytyy kyllä joskus päästä. Ja vielä tuolla on sitten niinku toi keskusta pilvenpiirtäjineen ja auringonlaskuineen. Mut kyllä, sinne tarvii joskus päästä. Mutta muuten tää päivä ei ole vielä putkeen mennyt, että Mä oon suoraan sanottuna ottanut vähän. Monestakin eri syystä. mutta kaikista ehkä isoin järkytys oli toi meidän dormi, missä me asutaan. Ja siellä asuu semmonen likka ja se on aivan täynnä koko lattiamatot, niin kaikkia sen vaatteita ja shamppoita ja Joo, mutta toivotaan, että me huomenna saadaan asunto. Mä oon tänään soitellut kaikki alle, puhunut englantia niin paljon kuin mä pystyn, sen takia mä oon varmaan ihan ajalla. Mutta ihan hyvä se on täällä puhua, kun täällä pärjää vaan englantia. Mutta joka tapauksessa niin huomenna mennään katsoa asuntoa, niin toivotaan, että me saadaan se sitten 6. pakko tärpätä. Makso mitä 6. makso. Joo. Makso mitä makso. Niin. Se on tuolla Bondi Beachin lähellä, niin se olisi Niin, kiva se oli se erittäin juurikin se mitä me toivottiin. Kyllä tää tästä vielä muuttuu. Kyllä tää vielä iloksi muuttuu ja kyllä tää Sydney niin kaupungina tuntuu aika hienolta. Sä oot naurannut mulle koko päivän sen takia, että mä oon ollut tällainen. Se on aina hirveän terapeuttista. Terapeuttista. Jes, palataan.